hyvää iltaa ja tervetuloa Lätkäehtoon pariin. Viime kesänä Porissa sattui järkyttävä tapaus. Yöyhtye oli keikalla Porin jäähallissa ja Olli Isokynä Lindholm yritti laulaa kaksiviivaisen C:n siinä kuitenkaan onnistumatta. Tämän järkyttävän soraäänen seurauksena Porin jäähallin pleksit ja betonit murtuivat. Jukka Emli Vanaja, pystytkö sinä laulamaan kaksiviivaisen C? Näin. Hakametsä kestää. Porin ässät on siis Ilveksen seuraava vieras. He ovat kodittomia evakoita. He asuvat Sastamalassa puolijoukkueteltassa. Jukka Emli Vanaja, mitä mieltä olet porilaisesta? Porilaisesta en osaa sanoa oikeaan mitään hyvää, paitsi että onhan siellä välissä sen goutermakkara ja kurkkurelishia. Hyvä Vanaja, sä alat oppia. Ilves ässät.